Millä sä luot haastatteluun rennon tunnelma? Tyypillistä, että jengi kuumottaa jonkin verran kameraa, osa enemmän, osa vähemmän. Ihan perus rupaattelua ennen kuin aloitetaan itse asiaa kuvaamaan. Suurimmalle osalle riittää, että sanat selkeät ohjeet ja kerrot hiukan, että miten se videon toteutus kokonaisuudessaan tapahtuu. Jo pelkästään tieto siitä, että 20 minuutin haastattelusta leikataan 2 minuutin video, rentouttaa tilannetta välittömästi. Tällöin haastateltava sisäistää heti, että haastattelusta leikataan parhaat palat sieltä täältä, eikä kaiken tarvitse mennä kerralla täydellisesti purkkiin. Selkeiden ohjeiden lisäksi on tärkeää antaa positiivista ja rakentavaa palautetta. Kerro aina, kun suoritus oli hyvä ja perustele, mikä meni hienosti. Vastaavasti, kun sä pyydät haastateltavaa uusimaan vastauksen, niin kerro aina miksi ja mitä sä haluat tehdä eri tavalla. Ja jos haastateltava sekoilee sanoissa tai vaikuttaa itse sen vastauksen jälkeen epävarmalta, niin pyydä suoraan uusintaottoa. Haastateltavan kannalta mikään ei ole ärsyttävämpää kuin sellainen epävarmuus sitä omaa esiintymistä kohtaan, joka jää sitten kummittelemaan sen koko loppuhaastatteluajaksi. Kun sä pidät näistä asioista huolta, niin haastattelu syntyy kyllä rento ilmapiiri.